Mikael Gröne ESP:stä. Tervetuloa haastatteluun. Kiitokset. Kiitos. Joo, julkaistiin sellainen Hello Tomorrow-niminen albumi, joka tässäkin on nähtävillä. 4 viikkoa ollut ulkona. Ja 11 biisiä, vuoden projekti, hikeä, tuskaa, kyyneliä, mutta nyt on ihan hyvä ollut. Se äänitettiin ton meidän tuottajan Astalan Samsan johdolla tuolla So Music Finland studiolla. Ja Samsa toimi siis tuottajana ja toimi myös äänittäjänä siinä, että niin hänen kurinalaisen otteensa alla toimittiin. Ei siinä kyllä. Se meni aika hienosti koko levyn teko. Että se oli helppoa niin sanotusti. Kiitos siitä oikeastaan tuottaja Astalalle. Se oli siinä se homma. Ja se piti meidän kyllä hyvässä kurissilla ja sit se oli muutenkin sellainen hyvin johdonmukaista se koko prosessi siinä. Se oli aika helppo keskittyä vaan soittamiseen. No, mun mielestä se on ainakin positiivinen. Tietysti osa dikkaa niin sitä aika paljonkin ja sitten osa dikkaa vähän niin kuin, ei niin paljon, mutta siis sillain, se positiivinen on ehkä niin kuin, ainakin mun henkot fiilis, mitä palautetta on saanut. Se on kyllä 6 miestä, 6 mieltä. Se ei ole aina ihan kaikesta helpolta. Mutta yli on päästy aina yhteiseen ratkaisuun. Joo, ei ole varmaan asia, mistä me kaikki 6 oltaisiin niinku samaa mieltä, mutta aina se ratkaisu on sieltä löytynyt ja sitten mun mielestä toisaalta kaikkiin hyvin bändeihin kuuluu se tietynlainen vääntäminen. Tässä bändissä on 6 vahvaa persoonaa ja jos ei meillä olisi mitään niin kuin vääntöjä ja vahvaa kannanottoa, niin ei tämä olisi sellainen bändi. Että kyllä toi myös kertoo siitä, että äijät on oikeasti niin kuin sitoutuneita ryhmään. No kuka teillä tekee sitten sen viimeisen päätöksen, jos mennään tämmöiseen äänestystilanteeseen, että 3 vastaan 3? Ei kukaan. Kyllä se syntyy luonnostaan sitten. Joo. Kyllä sitten niinku 3 vastaan 3, mutta kyllä sitten aina päästään yli. Varmasti ykkösenä tuo radiopuoli, että siihen nyt yritetään saada jonkun näköinen ratkaisu, mikä ei ole varmasti se helpoin, mutta johonkin pitää kyllä saada Hello Tomorrow. Niin, siis ylipäätänsäkin promota levyä, saada se niinku ihmisten tietoisuuteen. Ja tietysti se radio on, niinku, on se edelleen tänäkin päivänä tavallaan se niinku tärkein markkinakanava sillä, että jos siellä lähtisi johonkin rotaatioon, niin kyllä siitä olisi niinku bändillä aika suuri apu. Mutta se on myös se haasteellisin osio, tavallaan saada se radiosoittoon. Mutta katsotaan. No kyllä se varmaan se radio edelleen sillä, että olisi ihan makea tuolla, olet liikenteessä, ajelet autoa ja sieltä aina satunnaisesti tulisi oma biisi, niin kyllä se olisi edelleen se, missä se haluaisi kuulla. Varsinkin silleen, että kääntää kanavan, niin se soi siellä toisella. Sitten se olisi... Ja sitten se olisi vielä niinku joku toinen biisi se olisi siellä. Niin, nimenomaan. Se on sellainen kans bändin tuttu kuin Sameli Pihlaja, joka toimii siinä niin kuin ohjaajana sekä myös, hän myös niin kuin käsikirjoitti tavallaan videon. Ja kasasi siihen erittäin niin kuin ammattitaitoisen niin kuvausryhmän, nuori kundeja, jotka oli kyllä aidosti niin kuin paneutuneita asiaan. Ja hyvänäköistä jälkeä. Tosi lopullista videoa ei ole vielä nähty, mutta niin kuin ne pätkät, mitä siitä niin sen kuvaus viikonlopun aikana nähtiin, niin kyllä se oli aika vaikuttavan näköistä settiä. Että odota innolla. Pro-meininkiä. Olihan se itsellekin aika semmoinen, oli bändille
kova kokemus siinä. Yllättävän helppo, mutta kuitenkin kyllä se jännitti. Helsinki Tavastia siellä. Sinne mennään. Joo, kyllä se varmaan se Tavastia niin tässä maassa on edelleen se, missä on siellä kiva kerran pari vuodessa vierailla. Että Merimaalle vaan terveisiä. Kiitos haastattelusta. Onnea ja menestystä jatkoa sitten. Kiitos. Kiitoksia.